Ei saatana! Tuotatko tää? Jumalauta! Tuotana! Vittu! Let's deal. Fighting the forces of magic and fate. Ei kannata tulla potkiin, vittu. Mä jättää, pomo tulee kohta, mä käyn hakemaan. Niin, ton kurssin vai? Noni, tuliko homma hoidetuks vai mitä? Ei oo, mä tulin hakemaan rahat. Mä tulin hakemaan rahat. Älä mä yksään melliä saman aikaan lukuun. Rahat! Mä tulin hakea rahat! Onks sulla ne saatanit? No? Tiiäksä, mulla on vielä yks bisnesjuttu kesken, niin sä vois niinku hoidattaa sillä. Sä vittu. Joo. Kato, on pieni semmonen ongelma, että mä en nyt niitä rahoja viittis maksaa, kato. Mitä vittua sä näin? Sä lupasit maksaa ne heti, saatana. Tajuaks sä? Kato, mulla olisi sulla yks toinenkin keikka. Jaa. Maksattaisin? No vittu, maksat tuplat enemmän, tajuaks? Kato. Mun pitäis päästä tosta mun henkivartesta. Jaa, mitä sä nyt on tehnyt? Vittu, se päätti mun rahvi. Okei. Okay. Heti. Hoida se nyt ja heti. Täällä, mutta ei ääntä. Ja ei mielellään sitten verijälkiä eikä paikkoja paskaks. Joo, vittu. Varokaa sitten sitä minua asiaa siellä. No, yksi pikyt. Tänne. No, no, joo. No, nyt jatkaa. Nyt saa saatana kuulla. Mitä se? Vittu, nyt meni. Ah, satana. Miten sujuu? Miten sujuu? Hoppekkele! Ei, ne oli vielä sen vittu kylppäriin, satana verta. Vittu on hiljaa. Kiitos. Sä maksat tän satanan lattiasta, ymmärrän pieni. Vittu, joo joo. Voi jumalauta. Oi, kyrpää. Ei tää lähettäisi. Missä teillä on veiteet? Ne on liian keittiössä. Hei, varo sitten niitä pyykkejä siellä. No joo joo. No nyt mentiin. Saa!
Moi, täällä Jakke. Niin, sulla oli homma. Joo. No joo, saanut tuntomerkit ainakin. Vihreä takki. Mustat farkut. Ja hanskat, jaa. Hei. Mä tuun kohta. Kun se tulee ohi, mä koukkaan. Niin, moi Jakke täällä. Niin, homman tehty. Mä tuun vaikka huomenna joskus 12 mä saan kerran. Okei, moi. Tää on Jorma. Onks sulla taas joku keikka vai? En vittu varmaan tuu enää siivoo. Joo, mitä? Joks mä hakeen sen ruumiinkin sieltä? Itse sä käskit mun tappaa sen ja vittu piilottaa se sen jälkeen. En varmaan tuu sitä nyt hakee. Herää nyt pahvi. No vittu, tarviiko mennä saunaan? Onks sä niin tyhmä? No ja onks sulla muutakin asia? Paljonko se kello on? Niin joo. No joo, että mä en nyt varmaan tuu sinne, että mä tuun huomenna varmaan poikki. Okei. Katson. Okei, moi. Vittu mikä uni. Joo, onks kello jo noin paljon, tarvis käydä Jorma.
perseestä. Joo. No. Hei, sä kyllä saat tehdä mulle ilmasta hommaa nyt. Vittu, mä varmaan teet. Kyllä sä nyt varmaan teet meidän loimaa. Mitä vittua sä jatka meitä? Tuossa on videokasetti. Nää kasetilla on poika sun ilmastyö mulle. Sä, sinä näkyy ihan selvästi, kun sä tapat sen mun henkivartiin. Jos et sä tee niinku ohjeiden mukaan tässä nauhalla on se tapon jälkeen, mä pistän suoraan kopion sitä nauhasta tuonne poliisien kammariin. Vittu sä kuolet, satan! Poika mun. Saatanan poika! Takasin sun. Satanan takasin. Mä oon nyt kiltti pojuta, sä menet tässä nenässä. Vittu sä. Noni. Noni, takaisin asioihin. Ota tuon vitun kasetin mukaan. Ja teet mitä sinä sanotaan. Muista, kopio lähtee heti jos et tee mitä sanotaan. Paskaa satana. Pidetään mennessä. Mitä vittua, mitä tossa on satana? Vie sen roskiin kun menen. Se on se vartija, mä pilkan sen vähän pienemmistä paroppalaisista, että se mahtuis tonne. Vittu, mä hän meni vittää saa. Mä autan. No, että on tää on. Muista, nauha menee poliisille. Ei jumalauta! Vittu! Tuosta nauhalta varmaan näin itsekin, että toi on erittäin hyvä todiste siitä, että sä oot tappanut ihmisiä. Mitä sitten? Se pistää aika pitkässä aikaa linnaa. No niin, ja jos et sä haluat, sä joutuu tuolla linnaa. Mulla on pari hommaa. Joo. No niin, tässä on lista niistä jätkistä, mikä sun pitää hoitaa päivät. Ja teen tapan just näin. Muuten. Häkki heilu. No niin. Voisit hoitaa tosta vaikka Lasse... Lasse Repola. No. Kuka? Täsuu... Lasse Repola. Lampinpään kuja seiskassa. Tätä on verkkarit päällä ja pipo päässä. Useimmiten vittu, sä kuolet vielä joskus, saa. No, sen jälkeen kun sä oot sen hoitanut, niin sä soitat mulle ja annat mun tietää. Jos et sä oot soittanut vuorokauden sisässä, tää menee heti poliisille sitten tää lähtee. Tuoreen jättä. Tää kutetaan mua silmään. Mä meinaan tota, mä huomaan sen kyllä lehdestä jostain. Joo. Joo, ja sitten tota, toppaan nyt tää nauha ja kato seuraava sitten sen jälkeen. Vittu! Ui vittu! Vitu vittu! Noniin, Jakke täällä. Niin paljonko mulla on aikaa? Vuorokausi! Älä viti jätkä! Ui vittu! We'll be right back.
vittu. Pystytkö sitä sanan ovi jaloin runkata? Mitä? Mitä vittua sä täällä teet? Ei saa paukkua tuona. Mitä vittua? Mä tulinkin sua kattoon saa. Hei, hei vittu. Pistä sen asen vittu. Ei älä saatana. Mä tulin tappaan. Mä vaan kuvasin niitä filmejä. Älä vittu tapa mua. Mitä vitun filmejä? Sä et tiedäkään. Hei. Mä kuvasin sen, kun sä tapoit sen vartijan. Mä luulen, että sä tulit sen takia. Montako niitä filmejä on? Otin 2 kopioa. Missä ne on? Yksi on ainakin mulla. Missä se toinen on? Mulla on se täällä näin. Vane tapa mua, mä annan sen. Missä? Mä annan sen. Tuu, missä se vitu? Tässä se on. Tää on viimeinen kopio siitä. Älä tapa mua, älä mene. Oikein. Se on viimeinen kopio. Perkele. No vittu, oliko pakko sotaa? Älä tee mitään. Vittu! Oi vittu! Mitä? Mitä tietää? Vittu, sä kuolet. Näin käy sun kasetille, satana! Satana! Voi on puukkokin vielä, No niin, vitu homma. En mä sulle enää hommia tee. En tosiaankaan. Jees, moikka. Tu sä oon löytänyt sen nauhan. Sen täytyy kuolla. Jorma täällä. Hoitakaa se Jakke kuolleeksi. Nyt se teki viimeisen tekonsa. Tän vittua sään! Niin, rahaa. Oh. Sä tullut jo eilen sitä hakee. Ei, oikein pystyn. Minkäs mä en laittu? Vittu, eikö sä edelleen omia rahoja? Minkäs mä en laittu ne satana? Anna nyt. Kiitos. Niin tota, etin mulle tota tietoa Jormasta. Mä soitan sulla vaikka huomioon. Joo. Tää varmaan tiedät koko Jormaa, eiks niin? Joo. No, näin lähti huomioon. Moi. Hei. Onko se toi? Tapu taas. Älä tapu. Suurellaan sitä sinne. Mitä teit?
Hei, pomo! Pomo! Mitä vittua? Anka! Pomo! Niin, no? No, ne. Niin? Ne henkin vaan sieltä. Nyt sen tappaan. Niin, ketä ei tappanut? Jakke. Jakke. Niin. Ei pystynyt tappaa Jakke. Niin, mitä sitten? Ei pysty. No ei. Mitä? Hei, mitä oikein meinaat? Hei, pomo! Saatana! Hei, mitä oikein meinaat? Vittu! Onks tää niin vitu hauskaa, hä? Ei! Saatana! Ei oo! Vittu mä näytän mitä tappaminen on, saatana! Tänä! Saatana, voi! Näette kuulla mitä oikee tappaminen on, saatana! Vittu! Ei, rauhoitu vähän! Seuraava potilas. Ai, tänne vaan, saatana, ei. Joo! Ei, rauhoitu vähän! Rauhoitu sä, ei! Noniin. Juu! Noniin, pojat. Tämä on tappamista. Morjes, pojat. Joo, se on Jorma täällä. Että jos satan osaa tappaa sitä Jakkea, voi vittu. Niin. Sen täytyy olla kuolleena ennen sitä mun tapaamista. Kai sä tiedät? Joo. Varmistakaa sitten, että se pysyy poissa. Järjestäkää sinne turvavalvonta. Okei. Okay. Ja tappakaa se nyt. Hei, hei, hei. Ai niin joo. Tulkaa hakemaan tätä. Täällä on pari ruumista taas. Joo. Okei. Okay. Joo. Mitä? Saatana, tää on mun puhelin. Urmastala, morjes. Joo, moi. Saatko sä tietoa? Mä sain kuulla, että Jormalla olisi joku tapaaminen, niin tuossa huolikon mettässä ylihuomenna. En mä tiedä jotain asekauppaa. No hei, puhutaan vähän tarkemmin, tuu käymään meille. Okei, morjes. Varo, kun odottaa jonkin puhelinkoppi, kun on niin tärkeä tapaaminen. Vittua sä etelä nurkuille, saatana! No, mitä saadaan? Joo, ei mulla mitään heikosta. No, olet kuulemma uudellut tietoja. Kyllä hän osaa kuulla. Tuo toimista paikka. Sä mitä? No? Mä en oikein tykkää, että mua musta uudellaan. Mä saan oikein. Mitä vittu ovi on? Auta! Se Jorma maksaa vielä.
taidan käydä niitten kokouksessa. Voi jumalauta! Vittu se on sanan myöhässä, että pitäis olla yksin. Yksin täällä! Mä kai mä tulen. No niin. Se aseita. Joo, ne on siellä, missä ne ennenkin. Se aseet? Missä tahat? Tuolla. Missä vittussa ne aseet on homma? Ei minulla ole aseita. Ei jumala. Tässä on... Tässä on ne rahat. Missä ne aseet on? Ei minulla ole aseita. Löytyykö niitä? Minä tiedän sopimus. No? Raha mulle, ei mitään sulle. Käykö? Mitä vittua, satana! Jumale. Heinari, mä saan ne rahat. Mitä vittu? Mitä vittu? Tuolta. Vittua tästä. Wow. Ei vittu! Vittu! Ei olis kannattanut kusettaa! Joo, kyllä nää euroa mulle riittää.